kuuluu aika monenlaisia asioita, ainakin tähän mennessä niin työpäivä on riittänyt työtehtävien tekemiseen, että välillä vähän pidempään, mutta tasapainossa. Ja työhön kuuluu aika paljon palavereita on sisäisiä asiakkaiden kanssa, sitten työstän esityksiä ja vastailen sähköposteihin ja keskustelen ja parailen asioista meidän muiden kollegoiden kanssa ja sitten aika laajasti ympäri meidän organisaatio. Kyllä sillä niinku, mä en tiedä onko sillä niinku siinä mielessä, että onko se henkilökohtainen työpiste vai ei. Tuntuu, että nykypäivänä todella harvalla on enää mitään fyysistä rojua tai materiaalia, mitä pitäisi niin kuin kuljettaa niin paljon mukana. Et sen takia mielestäni nykypäivänä se työpiste voi hyvinkin olla, että se ei ole sulle jo omaa työpistettä, mutta se, että sulla on aina käytettävissä sen tyyppinen työpiste, mitä sä aina tarvit, niin se on mun mielestä tosi tärkeää kyllä. Ja mä oon itsekin aina ollut jotenkin niin, että opiskeluissa niin oon usein mennyt kirjastoon opiskelemaan tai sitten jäänyt koululle tai muuta, että mulla ainakaan niin kuin himassa niin en ole tykännyt siinä mielessä siellä tehdä niin kuin töitä. Että kyllä mä näen, että siinä mielessä, että niin kuin ehkä tällä niin kuin helposti töitä niin kuin vähän niin kuin tehdään töissä, oli se sitten asiakkaan luona tai toimistolla tai jossain muualla, mutta siihenkin varmasti vaikuttaa se, että kun itsellä on ollut kuitenkin aina lyhyt matka, että siinä ei ole sellaista kynnystä, että varmasti jos se työmatka olisi tunnin tai enemmänkin, niin sitä ajattelisi helpostikin eri tavalla ja silloin ehkä pyrkisi rakentaa sen hyvän työympäristön myös sinne kotiin, että olisi tarvittaessa pitää vaikka etätyöpäiviä. Ne on kyllä niin kuin erittäinkin merkitykselliset, että niin kuin olen siinä mielessä ollut aina kiinnostunut sanotaan sisustamisesta ja työskennellyt aikaisemminkin huonekalujen ja sisustustavaroiden kanssa, joten siinä mielessä merkkaa kyllä paljon ja mitä enemmän siellä konttorilla viettää aikaa, niin kyllä sitä toivoo, että työtilat olisi mahdollisimman viihtyisät ja totta kai tarkoituksenmukaiset siihen työhön. Ehkä tärkein on se, että se melutaso siellä pitää olla sopiva tai siihen. En missään tapauksessa halua, että olisi hiljainen oma koppikonttori. Mutta se taas, että jos on liian kova härdeli koko ajan siinä ympärillä. Ja siinäkin huomannut, että se ei välttämättä ole se melun määrä, vaan se, että millä taajuudella tai muuten millaista se melu on. Että sellainen tasainen ja positiivinen puheensorina ja välillä vähän vaikka kiihkeämmätkin neuvottelut tai muu, niin se mun mielestä vaan luo tosi hyvää fiilistä, mutta sitten jos on jatkuvasti sellaisia hälyääniä tai kuuluu tuoleja tai muita siirellä, niin se rupeaa nopeasti sitten kyllä se todella paljon on, että mullakin useampia kollegoita niin työskentelee paljon esimerkiksi Lahdesta käsin ja kyllä pikaviestimet ja muut on todella paljon vienyt sitä paikan merkitystä pois. Mutta totta kai siinä niinku, kyllä se silti niinku, erityisesti siihen sellaiseen sosiaaliseen kanssakäymiseen ja tällaisiin ad hoc käytäväkeskusteluihin ja muihin, niin niissä mä näen, että on todella, pitää huolta, että ne pysyy elossa. Että onko sitten jotkut virtuaaliset kahvihuoneet tai muut tällaiset ratkaisut siihen, mutta siinä monesti huomaa sen, että sä saat asioita hoidettua niinku aivan hetkessä innovoitua uutta ja muuta. Se on selkeästi haaste silloin, kun ei ole enää ehkä tiettyjä paikkoja tai tiettyjä kahvihuonetta, mistä sut sitten tarvittaessa löytää ja muuta. Se varmasti luo omat haasteensa. Itse kyllä kovasti tykkään, että en ole mikään kovin aamuvirkku, että mieluummin tosiaan nukkuu vähän pidempään ja on sitten mielellään vähän pidempään töissä, mutta siinä varmasti tulee tietynlaisia haasteita ja pelisäännötkin varmasti tarvitaan siihen, että mistä milloin sä oot niin kuin aidosti niin kuin tavoitettavissa ja sun voi olla yhteydessä ja miten sitten se, että mitä tarkoittaa, että jos sä vaikka oot
vielä 8 aikaan teet jotain ja sun pikaviesti näyttää, että sä oot vihreätä, niin onko se ihan ok sitten ottaa muitakin niin kuin työasioita siinä puheeksi. Mutta mun mielestä nämäkin on ehdottomasti ratkaistavissa sillä, että meillä on yhtenäiset ohjeistukset, että kaikki tietää, miten toimia, mutta varmasti pitäisi myös pitää huolta siitä, että se työkuormitus ei niin kuin kasva liian suuriksi, ja vaikka tietyillä kapean sektorin asiantuntijoilla, että se, että jos on niin kuin joustotyötä, niin jos sä oot tullut 8-8 töihin, niin silloin niin kuin ei ehkä voi olettaa, että sä oot enää illalla 8 sitten käytettävissä, ja jos on sovittu, että kaikki tulee 9 viimeistään tai on 9 viimeistään töissä, niin periaatteessa, jos sä pidät taukoa, niin sunhan pitäisi siinä jo 5-6 aikaan sitten olla tehnyt päivästyössä, ettei kenenkään itse asiassa pitäisi olla mahdollista enää olla niin vihreällä sitten illalla. Että töissä ollaan, niin kyllä se, niin kuin aikaisemminkin tuossa sanoin ja viittasin, että sellaiset nimenomaan nämä ad hoc neuvottelut tai sitten näet jonkun käytävällä ja siitä syntyy jotain, niin kyllä se edellyttää, että ollaan niin kuin ihan fyysisesti läsnä. Että totta kai verkossakin niitä syntyy, mutta monesti ne on aika paljon hedelmällisempiä ainakin vielä, kun meillä ei videoneuvottelun ottaminen, vaikka se on helppoa, niin se ei vielä ole ihan tätä päivää. Niin siinä mielessä mä näen, että ne on tärkeää, että tietotilat on viisiset, jotta siellä vietetään siinä mielessä aikaa, eikä se välttämättä tarvitse tuntua niin siinä mielessä miltään työpaikalta, vaan se voi olla vaan luonteva ympäristö niin kuin työskentelyä. No varmasti se, että riippuen työstä, mutta jos on työssä on niin kuin hyvin vaihtelevaa, välillä sä teet yksin työtä, välillä pienessä ryhmässä, välillä isossa ryhmässä, niin silloin sä tarvit aidosti niin kuin erilaisia työtiloja, jotta sä saat rauhassa tarvittaessa työskennellä ja taas sitten rauhassa tai muuten niin kuin luovasti työskennellä ryhmän kanssa, eli varmasti kasvaa niin kuin monimuotoisuus niissä.